Masa, you have to say something for our video blog. Video blog? Yeah, going tonight. Let me learn first. Jep. Jukka-mies. Mitä Masa? Onko ongelmia tai asiaa? Runkous tai suihinotto? Vaikea kysymys. Tää tuli aika äkkiä. Molemmat. Molemmat. Yes. Mitä vittua? Molemmat. Ha? Molemmat. Molemmat? Molemmat. Both. Oho! Joo. Nyt? Vai myöhemmin? Myöhemmin. Myöhemminkin. Myöhemmin. Myöhemminkin. Missä? Kotona? Huone 3. Huone 3. Nukkumaan yhdessä. Kyllä. Oho. Japanilainen viikinki ja suomalainen homorumpali. Perfect. Oho.